puhutaan tämmöisestä tavallisesta vainajasta, niin vainaja voi pyytää valoa. Jalkasella oli hyvä konsti siihen, eli pyytää vainajien paimen hakemaan. Mutta sitten on olemassa nämä tämmöiset, mä kutsun negatiiviset vainajat, jotka kuolee. Ihmiset pystyy myös muuttamaan oman energiansa negatiiviseksi. Eli ei ihminen sinänsä ole paha itsessään, mutta hän pystyy omilla ajatuksillaan muuttamaan oman värähtelynsä negatiiviseksi. Eli jos tässä tilassa tällä hetkellä on värähtely miljardi, noin äkkipäätä katsoen, ja Lontoossa on -2, niin voitte kuvitella, kuinka moni Lontoossa tarvitsee ajatella negatiivisesti, että se muuttuu värähtely negatiiviseksi. Ja kun värähtely laskee semmoiselle tasolle tai alle sen yksittäisellä ihmisellä, ja kun hänelle koittaa aika lähteä, niin ei hän siitä hänen värähtelynsä muutu miksikään, mutta hän ei myöskään pääse valoon. Hän jää vaeltelemaan tänne astaalitasolla. Ja semmoinen sielu, joka jää tänne kiinni, niin hänet pitää ensin puhdistaa, ja myös nykyään pystytään se karma kuittaamaan. Hänelle ei jää enää karmaa ja hän pystyy seuraavaan elämään syntymään vapaana. Tietysti vapaana tekemään myös uutta karmaa, mutta se on sen verran suuri operaatio, että se jää sille sielulle kyllä hyvin muistiin, ja seuraavassa elämässä hänen on mahdollista valaistua paljon nopeammin. Tämä on tavallaan yksi tapa auttaa ja on lupa auttaa. Siinä on olemassa tietty tapa, miten se kannattaa tehdä. Ja silloin kun se sielu putsataan, niin se lähtee saman tien valoon. Siis se ei jää tänne ihmettelemään, että onko jäänyt kiinni johonkin, vaan kun pyhä henki tulee, niin se pyyhkäisee tuulen lailla sen mukaan. Vähän niin kuin nämä netten imuri oli. Tämä oli hauska keksintö, koska todellakin niitä vainajia on aivan tavattomasti ainakin ollut. Ja ne on harhaillut vuosituhansia jotkut ja vuosisatoja, ja hautausmaalle jos menette, niin sieltä löytyy. Esimerkiksi menin Lintulan luostarin hautausmaalle, niin mä ajattelin, mikä ihme täällä on. Ja siellä oli 10 vainajia jäänyt kiinni sinne leijumaan. Ja sitten mä mun ystävälleni Anulle vitsaili yksi päivä, se luuli, että mä en ollut tosissani, vaan että mä olisin huumorilla laskenut tämän, että yleinen linja-auto, bussi. Se on paras paikka, jos haluatte tavata vainajia. Se on kumma kyllä, ne haluaa olla liikkeessä koko ajan, mennä paikasta toiseen. Siellä jos jossain voi oikein imuroida itseensä kaikki vainajat. Mutta hyvä on tietysti pyytää ne valoon, se ei ole aina niin hauskaa niiden tunteet ja ajatukset. Mä olen lapsesta asti tuntenut ihmistä ja kaikkia olentoja ja energiat. Se ei välttämättä ole niin hauska tuttavuus. Mutta muuten, jos on niin ei vielä tunne niin herkästi, niin sitten se voi olla ihan hauskaa kulkea vähän aikaa semmoisen kollegion kanssa. Mutta silloin on hyvä mennä, jos itsellä ei ole tämmöisiä tietoja ja taitoja, miten se tehdään, niin mennä kurssille, koulutuksiin. Mä opetan muun muassa sitä asiaa tämmöisellä henkinen auttaja, henkinen tulkitsija kurssilla koulutuksessa, joka alkaa muun muassa Tampereella marraskuussa, Helsingissä täällä alkaa vuoden alusta ja myös Savonlinnassa löytyy. Ja tämä on oikeastaan yksi tärkeimpiä valotöitä, koska miettikää kuinka paljon sieluja aikojen saatossa ollut sodissa ja kaikissa muissa. Ja on väkivaltaisella tavalla esimerkiksi lähtenyt ja heillä on vaikeaa. Ja sitten näillä vaineilla on usein kirouksia mukana. Joku on kironnut heidät tai he itse on kironnut jonkun. Ja se on hyvin tärkeää putsata heidät. Heidän seuraava elämä on paljon mukavampi. Ja sitten he eivät enää synny karman takia, vaan pelkkien oppiläksyjen takia. Sillä tavalla voi myös ihmiskuntaa auttaa ennakkoon. He pääsee myös silloin, sielu pääsee nousemaan paljon nopeammin korkeampaan minä, eikä se jää leijumaan ensin astaalitasolle ja sitten sieltä jonain päivänä nouse taivasmaailmaan, jossa he voi elää 100-200 vuotta pääsemättä eteenpäin, kun ei halua irrottautua tästä ihmisen elämästä. Nykyään
kun me tästä lähdetään, niin suuri osa tästäkin salista niin tulee 2 vuoden sisällä syttymään uudestaan. Ennen siihen meni vähintään 100 vuotta. Niin, kukaapa tänne haluaa sen, kun hän sanoi tässä vieressä, mä nauratti se, kun että he pääsevät iloisena syntymään tänne uudestaan. Tämä on niin mahtava paikka. Ei se aina joka päivä tunnu siltä, vaikka se olisikin. Tämähän on paratiisi, jos me luodaan se niin, mutta näin.